Niin? Hyvä kun tulit, saatana. Mikäs se olikaan se meidän merkki? Ei se tää ollut. Tää se ei ainakaan ollut. Mitähän merkkiä te mahdatte tarkoittaa? No se saatanan sorron merkki, mikä se oli? Niin siis varmaan ristimerkki. Tuntuu tutulta. Toimii, perkele. No niin. Jos ei ollut muuta, niin mulla on tässä vielä tälle illalle eräs sairas käynti, että pitäisi päästä lähtemään jo. Mitäs sä meinaat siellä höpötellä sitten? No, ajattelin vaan puhua siitä, kuinka sairaus voi olla korkeimman tapa puhutella ihmistä. Älä tommosta liirum laarumia, kun näytät sille Jormas ja sanoo, että purra sen muhkurasta makkaraani. Tällaista et oo saanut edes Porinmaan raveissa, perkele. Kyllä mulla on vähän muut aikeet mielessä. Ne. Älä sitä virhettä mene tekemään, että peset mulkku sehtoollisviinissä. Diakonissa kun ottaa sulta sen jälkeen suihin, niin sehän menee hiprakkaan ja laulaa Junnu Vainion pornolauluja lopun päivää. Oon pari kertaa tehnyt sen virheen ja voin kertoa, että tulee sanomista. No niin. Hyvää jatkoa, jos ei oma riitä. Ei kun se on. No niin.